Moikka! Mulla sattui nyt yllättäen tulemaan tämmönen aika pitkä vapaa, koska meillä täällä Itä-Suomessa on tosi kovat pakkaset. Tällä hetkellä joku 23 ja 6, mutta meillä siis tosissaan niin esimerkiksi yölläkin on ollut yli 32 astetta pakkasta. Ja mun se niin sanottu pääasiallinen työ tällä hetkellä liittyy tuohon matkailualaan ja siis ulkoiluun, eli lasketteluun ja hiihtämiseen, ja tämmöisillä säällä ei hirveästi rinteiltä tulla alas, niin meillä nyt on sitten paikka kiinni ja mulla nyt sitten sattuu tulemaan vapaapäivä. Ja koska mä nyt vähän pidän sitä blokkailusta itsessään taukoa, niin mulla kerrankin oli aikaa sitten pestä kaikki mun siveltimet ihan kunnolla ja mä ajattelin, että voisin käydä vähän läpi näitä mun siveltimiä, koska en ole muistaakseni varmaan koskaan tehnyt minkäänlaista sivellin postausta. Ihan johtuen siitä, että mulla on vähän huonot välineet ehkä ollut. Mä en ole ollut mikään sivellin urheilija oikein. Mutta nyt mun kokoelma on kuitenkin pikkasen kasvanut, ja sitten toisekseen kun innostuin nyt tästä sivellin asiasta, kun mä tilasin sieltä Sigmalta sen Premium Professional Kitin ja odotan innolla, että se tulisi, niin mä ajattelin nyt samalla käydä vähän läpi noita mun siveltimiä tällä hetkellä muutenkin. Eli silloin aikoinaan, kun mä aloitin blokkaamaan silloin joku 2,5 vuotta sitten, niin mullahan tosiaan ei ollut oikeastaan mitään siveltimiä, ja siihen aikaan aika iso hypetys kävi noilla Coastal Sensin siveltimillä. Ja totta kai mä sitten menin mukaan siihen hommaan ja tilasin Coastal Sensiltä tommosen sivellinsetin, ja mä käytän itse asiassa niitä siveltimiä vieläkin. Ja mä voisinkin aloittaa niistä, tai en aloita niistä, vaan aloitan niistä siveltimistä, mitä mulla on siis ollut ennen kuin mä aloitin blokkaamisen. Eli toisin mulla oli joku tämmönen harmaa tai tämmönen ihan perus luomivärisivellin. Ihan tämmönen tavallinen. Mä en tiedä, teitä ei varmaan mikään merkkisiveli edes oo. Se on varmaan jostain vaan ostanut kaupasta joku halpa tai todennäköisesti on kuitenkin. Ja tää nyt ihan niinku on ajanut asiansa, että tämmönen perus, millä niinku pakkaan luomiväriä. Sitten toinen sivelli, mikä multa löytyi, oli saman tyylinen. Tää on Lili Lolan sivellin, just tämmönen samanlainen. Ja tän mä silloin hankin just kun innostuin mineraalimeikeistä jo ennen blokkaamista. Joskus ehkä 2006. Me mentiin naimisiin 2006, niin kyllä mulla niitä pintoja oli noin ensimmäiset mineraalimeikit. Eli siitä lähtien mä oon tutustunut silloin siis mineraalimeikkeihin ja on tilannut ne mun ensimmäiset Everyday Mineralsit ja Lili Lolan mineraalimeikit. Niin tosiaan sit samalla tilasin Lili Lolalta ton luomivärisiveltimen, ja sitten samalla sieltä tilasin myös tämmösen synteettisen peiteainesiveltimen, mitä mä oon siis käyttänyt ihan peiteaineella. Niin tätä mä käytän nykyisinkin peiteaineella sekä nestemäisillä että sitten niin kun niillä mineraalijauheilla. Mutta nythän mä vähän vähemmän käytän mineraalimeikkejä. On vähän se innostus taas laantunut niissä. Sitten mä voin mennä niihin, mitä mä tilasin sen setin. Elikkä ne oli tällaisia punavartisia tai tämmösiä rusasavanvartisia siveltimiä. Ja näissä aina lukee jotain, tässäkin lukee Need a Lift. Ja mä en ole ihan varma, mihin tääkin on tämmönen niinku vähän synteettisen oloinen sivellin. Ja mä oon sitä just ehkä peiteaineelle käyttänyt. Tässä on Smooth Things Over. Tämmönen vähän isompi. Tätä huomaakin, että tätä mä oon käyttänyt niin kun just peittämään. Tai silleen niin kun jopa meikkivoiteen kanssakin. Tääkin on synteettinen sivellin. Sitten
tätä samaa settiä löytyy myös tämmönen A Fresh Start. Ja tämähän on siis Make-Body-Sivelin jo. Ja tää on oikeesti pesty, tää on vaan värjäytynyt nyt niin pahasti. Mut siis mä olen siis oikeasti tämän ihan saippualla ja vedellä pessyt. Ja sekin on just toi, no niinku Make-Body-Siveltimessä nyt yleensä onkin. Sitten tähän samaan settiin kuuluu tämmönen Work It Out poskipunasivelin, mikä on siis tälleen muotoon leikattu. Eli anglet. Ja tää on mun yksi suosikki. Mä käytän tätä aina sen Nyksin Top säpyisen poskipunan kanssa siis kun varjostan kasvoja. Niin. Mä oon tykännyt tästä. Tää on kyllä oikeesti ollut tosi hyvä, koska tää pitää tosi hyvin muotonsa. Tää ei harota, tää on tosi semmonen jämäkkä siveli ja sen takia mä oon tykännyt tästä, että tällä saa tosi tarkkaa jälkeä tehtyä. Sitten tähän samaan settiin kuuluu tämmönen kynäsiveli. Siis tää oli semmonen, että mä ajattelin, että jes, tässä lukee muuten The eyes have it. Näistä ei oikein saa selvää, niin kuin ehkä nyt näkyy paremmin. Joo, mut sitten tää taas ei niinku oikein toimi silleen sen kynäsiveltimänä, koska tää on tosi semmonen jäykkä ja terävä ja karhea ja kaikkea. Et mä en oikein tykkää tätä käyttää. Mut tietysti hätätapauksesta menee. Ja sit mulla niinku oikeastaan ei oo kunnollista kynäsivellintä tällä hetkellä. Oikein. Yksi semmonen pienempi ehkä tuossa, mutta. Sitten mulla on tämmönen, jossa lukee Defining Moment. Saapa tätä. Ja siis tästä on viistopäinen sivelin toisella puolella ja toisella puolella sitten toi kulmaharja. Ja siis mähän käytän tätä viistopäistä sivelintä sitten ihan niin kuin noitten geelirajausten kanssa. Eli tää on se mun suosikki niin kuin geelirajaksi. Ja sitten tätä samaa settiä. Mulla on muuten yksi kateissa ainakin tästä setistä. Koska tähänkin settiin kuuluu ihan semmonen tavallinen, mitä mä tässä alussa esittelinkin. Ihan tavallinen tommonen luomivärisivelin. Nyt se on kyllä nyt jossain menossa. En tiedä mistä. Joo, eikö siinä olikin sitten tän setin kaikki. Eli tästä nyt puuttuu se yksi tavallinen. Se on jossain kateessa. Mä en muista paljon toi maksu Coastal Scentsiltä toi setti, mutta ei toi nyt oo semmonen, mitä mä ostasin uudestaan. Mutta tietty kun mulla ei ollut oikeastaan alkuun saakka mitään kunnollisia siveltimiä, niin se oli ihan hyvä. Mut sitten mä olen Coastal Scentsiltä tilannut myös tämmösen. Tässä on IB119 Deluxe Grease. Tästä ei tässä on mitään selvää. Ja tää on niinku häivytyssiveli, mutta tää on siis niin lötkö. Nää on niin pitkät nää harjakset ja tästä ei oo minkäänlaista semmoista niinku tukea. Niin joo, kyllähän tätä voi käyttää häivytykseen, mutta useimmiten sitten se niinku on vähän silleen, että se on sitten missä sattuu se väri. Et ei oo mikään mun suosikki, mutta jos ei muutakaan oo, niin mä käytän tota. Okei, ne oli siis ne Coastal Scentsin siveltä. Ei, kun sitten mulla on vielä itessä on mulla vielä parinta Coastal Scentsin siveltimiä sittenkin näköjään. Yksi tämmönen ihan musta, tässä ei mitään näy. Tässä on tämmönen siis niin kuin pointed tää, elikkä tämmönen vähän, en tiedä näkyykö nyt tosta paremmin, mutta siis tämmönen niinku pyöristetty kärki. Ja mä olin tätä niin ajatellut kanssa, että mä tällä sitten niinku vähän häivyttelen ehkä tarkemmin tai saan tarkempaa rajausta tehty just jonnekin luomivakoon, mutta tääkin on niin semmonen jotenkin kovaa ja että ei tälläkään oikeastaan onnistu se homma. Eli hukkaan meni sekin vähän silleen. Ja sitten Coastal Scentsin siveltimiä muita mulla on vielä tämä 1-2-päinen, mikä on kyllä osoittautunut aika mainioksi. Eli tässä on siis toisessa päässä tämmönen
ihan tavallinen niin kuin luomivärisivelin. Ja sitten toisessa päässä on tämmönen pienempi. Ja tätä mä oon sit käyttänyt vähän niinku kynäsiveltimen asemasta, mutta tääkin on tämmönen niinku aika tämmönen, en tiedä, vähän lötköoloinen. No niin. Mutta tää on semmonen monikäyttösiveli mulla ollut. Toi tässä yllättävän pieni verrattuna moniin muihin, että en tiedä, jos jollain on tää Lililolan siveli, niin tää ehkä sama pituinen melkein on sen kanssa. Ja mun täytyy varmaan jakaa tää video nyt 2 osaan, eli jatketaan sitten tosta seuraavalla videolla.